Se on moro taas. Tervetuloa jälleen kuulemaan Asian oikea laita. Tällä kertaa jälleen vieraana Jokke Vigelius Tampereelta, kaupunginvaltuutettu, aluevaltuutettu sekä tietenkin ensi kevään eduskuntavaaliehdokas Pirkanmaalta. Aiheina tänään Sanna Ukkolan Voke-kolumnista käynnistynyt Älä mölö. Kysytään, että kävikö näin, että se koira älähtää, johon kalikka kalahtaa. Sitten toisena aiheena on tietysti viime viikolla myöskin kovaan keskusteluun noussut jengirikollisuusteema. Oliko sittenkin niin, että Suomessa pinnan alla kyti aikamoinen ongelma, vaikka sitä kovasti yritettiin peitellä. Ja sitten kolmantena aiheena, viimeisempänä, mutta ei vähäisimpänä, Elon Muskin Twitter-ostoja, minkälaisia kaikkia vaiheita tässä voi sitten seurata sillä saralla. Heltyykö somesensuuri vai joutuuko Musk ja Twitter ainoastaan tässä nyt suuriin ongelmiin? Mutta jos mennään heti ensimmäiseksi tähän Voke-aiheeseen, niin sä teit omalle YouTube-kanavalle ansiokkaan videon aiheesta ja oot tietysti sitten tietynlaisena kokemusasiantuntijana myös, oot Tampereen yliopistossa opiskelemassa ja sulla on ollut siellä aika värikkäitäkin vaiheita sitten vähän näihin aiheisiin liittyen, niin lähdetkö siitä liikkeelle, että mitä itse ymmärrät ylipäänsä tällä sanalla kautta ilmiöllä Voke ja minkä suuruisena ongelmana sitä pidät? Joo, kiva onni olla täällä taas kanavalla. Joo, tämä on ollut mulle aika läheinen aihe tämä Voke. Tässä viimeisen 4 vuotta opiskellut, mutta sitä aiemmin jo seurannut tätä yhdysvaltalaista identiteettipolitiikkaa kampuksilla. Ja oma kokemuspohja tästä Vokesta, tai miten mä itse sen ymmärrän, niin se on kieltämättä epämääräinen termi. Sille on niin monia eri merkityksiä, mitä ihmiset antaa ja käyttää sitä. Se on nelikirjaiminen sana, mutta ihmiset käyttää sitä tarkoittamaan niin erilaisia asioita. Mutta mä itse näen sen semmoisena kattoterminä. Että se on kattotermi kaikille tällaisille suuntauksille, liikkeille, ismeille, joita yhdistää kuitenkin semmoinen vasemmistolainen maailmankuva, tällaiset uhrihierarkiat, uhriasetelmat, etuoikeudet, etuoikeutetut ihmiset. Siihen liittyy vahvasti intersektionaalinen feminismi, antirasismi, antikolonialismi. Sitten siinä on tällaista kulttuurimarksismia, mistä monessa yhteydessä puhutaan. Siinä on cancel-kulttuuria, cancelointia. Mitäköhän muuta? Mä oon näitä monia luetellut, mutta kaikki tällaiset niin kuin tähän nykyilmapiirin identiteettipolitiikkaan liittyvät sanat mun mielestä kytkeytyy siihen Vokeen. Se on tämmöinen hyvin lavea kattotermi, jolla halutaan kuvata kaikkia tätä yhdessä. Joo. Ja sitten vielä se toinen kysymys, että minkä koko luokan ongelmana ehkä sitä itse pitäisit? No noin niin kuin yliopisto-opiskelijana, että tässä oli Twitterissä kovasti käsien heiluttelua ja sellaista selittelyä eri yliopistoihmisiltä, että ei tämmöistä ongelmaa ole olemassakaan, niin miten itse siihen suhtaudut? Niin, siis kieltämättä on vaikea sanoa, että kuinka suuren kokoluokan ongelma se on, koska sitä on hyvin vaikea mitatakin, että miten se esiintyy. Eli kun se voi esiintyä 3 tasolla, se voi esiintyä opiskelijoiden keskuudessa, se voi esiintyä siinä yliopistohallinnossa, tai sitten se voi ilmaantua näiden välimaastossa, eli käytännössä ylioppilaskuntien tasolla. Mm. Eli hyvin vaikea asettaa sille mittareita, että kuinka paljon sitä on, mutta jos me mietitään, kuinka paljon meidän media käyttää aikaansa ja otsikkotilaa, palstatilaa siihen, että puhutaan vaikkapa yliopistojen valkoisuudesta tai yliopistojen rasismista, niin näitä Voke-ilmentymiä uutisoidaan kuitenkin yliopistoista enemmän, ja ne on todennettuja tapauksia, paljon enemmän kuin mitä on todennettuja esimerkiksi rasismitapauksia yliopistoilta. Siitä huolimatta me puhutaan siitä, että yliopistot on rasistisia, siellä on rakenteellista rasismia, siellä on rasismia ja valkoista ylivaltaa ja niin poispäin. Eli minä en tiedä, kuinka suuri tämä ilmiö on, mutta kyllä se on ainakin otsikoiden ja mediatietojen perusteella suurempi ongelma todennäköisesti kuin mitä tämä yliopistoilla esiintyvä rasismi on. Tästä Yle teki vähän vajaa 2 vuotta sitten kysy 5 suurelta yliopistolta Suomessa, jotka kuitenkin pitää sisällään 10 000, ehkä päälle 100 000 korkeakouluopiskelijaa, niin heiltä kysyttiin yliopistojen taholta, että onko teillä ollut rasistisia tapauksia.
5 yliopistosta yhdessä oli ollut yksi tapaus viime vuosina, jossa jotain saamelaisopiskelijaa oltiin kiusattu netissä, somessa. Mm, mm. Yksi tapaus. Kyllä. Joo, ja toi liittyy aika vahvasti sitten siihen kohuun, mikä syntyi tästä Afrikan tähden pelusta kautta jostain teemoasuista sitten, oliko se Helsingin yliopistossa. Mm. Ja kieltämättä syntyi sellainen vaikutelma, että tässä Vokessa kautta, miten se nyt sitten sanois tavallaan suomenkielisesti, ikään kuin tämmöisen uusheränneistön tai tämmöisen uusvasemmistolaisen, radikaalivasemmistolaisen identiteettipolitiikan taholta, niin siinä se noudattaa tosiaan tämmöistä jatkuvan vallankumouksen kaavaa, siis siinä mielessä, että mikään ei tunnu riittävän, vaan niitä rasismin lainausmerkeissä ilmentymiä etsitään sitten niin kuin kissojen ja koirien kanssa siitä riippumatta, että mikä se tosiasiallinen tasa-arvotilanne yhteiskunnassa on. Ja sen mä itse yhdistän vahvasti tähän termiin woke ja siihen näen sen itsekin tämmöisenä yläkäsitteenä, joka kokoaa yhteen sekalaisen seurakunnan sit näitä eri ismejä ja ajatussuuntauksia. Mutta juuri semmoinen jatkuva vallankumous ja jatkuva tyytymättömyys siis siihen, että miten asiat on tällä hetkellä, niin se niin kuin on siinä päällimmäisenä. Ja se on hirveän tehokasta tietysti tämmöistä poliittisen agendan ajamista, kun sä oot jatkuvasti vaatimassa vaan lisää ja lisää, etkä missään vaiheessa tyydy toteamaan, että hei, että meillähän on nyt oikeasti aika tasa-arvoisesti asiat järjestetty. Se tekee sen, että tavallaan se konservatiivi tai oikeistopuoli tai ylipäänsä poliittinen keskusta on jatkuvasti varpaillaan näiden yhä päättömämpien ja poskettomampien vaatimusten kanssa. Joo, mutta varpaillaan ei ole vaan myös se ikään kuin keskusta oikeistolaiset poliittiset toimijat, vaan varpailla joutuu myös sitten, kun se tulee yliopistoihin woke, kuten tässä Ukkolan artikkelissa tuotiin esiin, niin varpaillehan joutuu koko se yliopistoyhteisö sen myötä. Kyllä. Siellä varpaillaan yliopiston hallinto sen takia, että he ei vaan missään kohtaa joutuisi selittelemään tällaisia mahdollisia spekuloituja rasismitapauksia, kuten he on nyt rupennut panostamaan kaikenlaisiin antirasistisiin koulutuksiin, mikä ei tietenkään ole täydellinen synonyymi rasismin vastaisille koulutuksille. Mm. Sitten siinä on ylioppilaskunnat varpaillaan. Tässä Afrikan tähtikohussahan ylioppilaskunta totesi nimenomaan tähän kohon liittyen, että se on jotenkin epäsensitiivistä ja että ylioppilaskunta ei toimi tarpeeksi antirasistisesti tällä hetkellä. Että kyse ei ole vain tästä yksittäisestä tapauksesta, jossa hän näki ongelmia, vaan hän näki, että siinä on myös osa suurempaa ongelmaa. Mm. Et siellä joutuu kaikki olemaan varpailla ja erityisesti ne yksittäiset opiskelijat. Mm. Koska tässäkin mä koen tässä Afrikan tähti kohussa, että siinä oikeasti työnsi ylioppilaskunta ja yliopisto yksittäiset opiskelijat, jotka oli ihan hyvän tahtoisesti mitään väärää tekemättä pukeutuneet johonkin Afrikan tähti pelinappuloiksi. Ja sitten yhtäkkiä keksitäänkin, että tämä oli jotenkin epäsensitiivistä, turvattomuutta tuottavaa yliopistolla ja vielä rasististakin. Mm. Ja sitten musta tuntuu, että se iso ongelma tässä kaikessa on myös se, että kun me kerran on lähdetty tämmöiseen tietynlaiseen juuri identiteettipolitiikkaan ja myönnytyksiin tämmöisillä vähän kyseenalaisilla perusteilla, juuri aina vedotaan vähemmistöjen oikeuksiin ja tämmöiseen solidaarisuuteen ja erityisesti empaattisuuteen, niin se luo semmoisen kannustimme myös näille aktivisteille tavallaan kilpailla sitten aina siitä, että kuka keksii taas sen seuraavan tavan pyrkiä kiristämään tai pyrkiä leimaamaan. Ja kyllä musta tuntuu siltä, että juuri vaikka yliopistojen hallinto ja lainausmerkeissä ne aikuiset ihmiset on todella ahtaalla näiden vaatimusten kanssa juuri sen takia, että se meidän nykyinen tavallaan ajan henki on niin vahvasti näiden aktivistien puolella. Eli se, että vaikka ne konkreettiset ongelmat ja konkreettiset vaatimukset, mistä nämä aktivistit puhuu, tuntuisikin tavalliselle ihmisille hyvin marginaalisilta, niin se jo, että he perustelee ne vaatimuksensa tällaisilla käsitteillä ja asioilla kuin tasa-arvo, yhdenvertaisuus, syrjimättömyys, turvallinen tila. Siis nämä on sellaisia asioita, että
kuitenkin keskiverto sukan kuluttaja meidän ajassa on tottunut pitämään niitä asioita ikään kuin kyseenalaistamattomina ja siis hyvinä asioina. Ja silloin, kuten nämä aktivistit sit hyvin tietää, jokainen, joka asettuu vastustamaan niitä heidän vaatimuksiansa ja sitä sekoilua suoraan sanottuna, niin voidaan sitten leimata näiden hyvien asioiden vastustajaksi. Niin, miksi vastusta tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta niin. Ja niin poispäin. Sehän tässä on se ongelma, että kun mä itsekin kuvailin sillä videolla, minkä tein kanavalleni, niin kuvailin, että tämä Woke, niin yksi sen keskeisimmistä arvoista on tällainen empatia, sensitiivisyys kaiken suhteen. Mm. Että aina kun joku esittää jonkun vaatimuksen vedoten käytännössä ihmisten empatiakykyyn, tai sitten ylipäätään semmoisen sensitiivisyyteen, että tämä mahdollisesti loukkaa, tämä loukkaa joitakin, vaan usein vielä nimettömäksi jääviä tahoja tai jotain yksittäistä ihmistä koskien, niin sille on tosi helppo ikään kuin sen edessä pokkuroida, jos sä et ole kasvattanut jonkinlaista semmoista kuorta siihen, että oikeasti joku voi käyttää, joku saattaa yrittää käyttää mun empatiaa, mun tiettyä sensitiivisyyden halua hyväkseen. Kyllä. Saadakseen vaikka sitten huomiota aktivistipiireissä tai sitten sille ihan omalle poliittiselle agendalle. Kyllä. Mikäänhän ei ole poliittiselle vaikuttajalle, aktivistille niin hedelmällistä kuin se, että sä nostat jonkun itse epäkohtana pitämäsi asian esille, se nousee esille ja sitten vielä, että jotkut lähtee tekemään jotakin muutoksia asioihin sun sanoman perusteella, sulle myönteisiä muutoksia. Kyllä. Mikä voi palkita aktivistia, poliittista vaikuttajaa enemmän kuin tämä? Näin se on, joo. Ja sitten mä itse peräänkuuluttaisin myös semmoista vähän kriittisempää pohdintaa näiden laitavasemmistolaisten aktivistien ja muiden tämmöisten agendan ajajien motiiveista. Siis se, että meillä tunnutaan hyväksyvän se tosi sinisilmäisesti, että nämä ihmiset tosiasiassa olisi jonkun tasa-arvon tai muun perässä. Eihän se, että näin väittää, ole siitä mikään todiste. Mm. Ja sitten jos me pystytään havaitsemaan, että näillä on ihan selkeästi myös ihan toisenlaisia kannustimia, siis ihan suoranaisia positioita esimerkiksi yliopistoissa, sitten totta kai meidän lainsäädäntötyöhön liittyy tosi paljon kaikenlaista, siis ministeriöissä on jo jos jonkinlaista yhdenvertaisuusvaltuutetun toimistosta lähtien, mutta siis tämähän on tämmöinen tietynlainen business, siis tämä moniarvoisuus, monikulttuurisuus, vähemmistöjen oikeudet, syrjimättömyys. Tämähän on aivan valtava business niin sanotulle kolmannen sektorin toimijoille, kaikenlaisille apurahakikkailijoille ja ylipäänsä semmoiselle vasemmistolaiselle tämmöiselle englanninkielinen termi, millä mä en ole löytänyt hyvää suomennosta, mutta on semmoinen busybody. Siis tämmöiset ihmiset, joiden pääduuni tuntuu olevan se, että he on keksimässä jatkuvasti tavallaan ongelmia yhteiskunnasta ja osoittelemassa muiden ihmisten toiminnasta jotain ongelmia, jotka ei välttämättä riko mitään lakeja tai näin. Että... Ja ratkaisut niihin ongelmiin löytyy siltä, että palkkaat konsultteja, kaverikonsultteja järjestämään vaikkapa niitä antirasistisia koulutuksia yliopistoille. Tai työpaikoille, yrityksiin, mihin tahansa tällaiseen yhteisöön tai henkilöille, jotka joutuu kohun keskelle jostain täysin mitättömästä syystä, joka rikkoo vaan jotain woke, antirasismi, tasa-arvo, teemoja vastaan. Kyllä, ja se valtava mediahuomiokin, mikä näissä monesti on, että aina kun tulee jotain tämmöisiä kohuja tai ihan tavallistenkin lainsäädäntöhankkeiden käsittelyssä, niin sinnehän marssitetaan säännöllisesti juuri kaiken maailman tasa-arvoasiantuntijat sitten näistä erinäisistä tiedekunnista, jossa tämä tietynlainen woke-hapatus ja hullutus on pahimmillaan. Ja ehkä semmoinen maininta on hyvä myös sanoa selvyyden vuoksi, että totta kai siinä on tosi isoja eroja, että missä esimerkiksi tiedekunnissa. Mm. Et jotkut tiedekunnat on sellaisia, että ne on täysin tämän tämmöisen lavasta lähteneen ideologian vallassa, ja mitä on vaikea oikeastaan pitääkään muuna kuin ihan tämmöisenä puhtaana propagandakoneistona tässä vaiheessa. Mutta sitten kyllä semmoisillekin tieteenaloille, mitä perinteisesti on pidetty semmoisina kuitenkin aika paljon neutraalimpina, niin se hiipii pikkuhiljaa sinne juuri näiden tämmöisten asenteitten ja
sen kulttuurin laajemman muutoksen kautta. On. Tiedekuntien välistä eroa on tosi paljon ja myös yliopistojen välistä eroa tässä. Ja se johtuu pitkälti siitä, että tietysti se on, että mitä lähemmäs mennään sosiaalitieteitä, ihmistieteitä ja vaikkapa sukupuolen tutkimusta, jossa se on ihan sieltä teoriatasolta lähtöisin, jossa puhutaan antirasismista, puhutaan intersektionaalista feminismistä, puhutaan kriittisestä rotuteorioista, kun siellä on ihan opetuksesta lähtien, teoriasta lähtien, opettajien opetuksesta lähtien kaikki nämä teemat esillä, niin se näkyy niiden alueen opiskelijoissa. Sitten se rupeaa näkymään mahdollisesti muillakin aloilla, esimerkiksi valtio-opissa, niin kyllähän meillä voidaan viitata, ja niillä kursseilla, millä mä oon ollut, niin niillä on myös viitattu juuri tällaisiin sukupuolen tutkimuksen piiristä tulevaan kirjallisuuteen, kun siellä löydetään se politiikan tutkimukseen liittyvä kytkös. Joo. Ja tietysti niin samalla tavalla kuin politiikan tutkimuksessa, valtio-opissa, kansainvälisessä politiikassa, niin myös sukupuolen tutkimuksessa kaikki on politiikkaa, kaikki on yhteiskunnallista, joten sieltä saadaan ne kytkökset sitten, että tuodaan se myös muille aloille. Ja sitten se näkyy tietysti sitten siinä myös, että miten tämä hallintopuoli tai ylioppilaskunnat sitten alkaa toimia. Että meillähän on käsittääkseni suuri osa tai suurin osa, en ole ihan varma siitä, onko ylioppilaskuntien enemmistö jo nykyisin, mutta on julistautunut feministisiksi. Mm-hmm. Suurella osalla on jo antirasistisia julistuksia, suurin osa puhuu jo turvallisemmista tiloista. Ja Suomen ylioppilaskuntien liitto, joka edustaa 130 000 suomalaista yliopisto-opiskelijaa, niin myös se on feministinen järjestö. Joo. Kyllä, ja musta on ihan päivänselvä asia, että mikä se suunta tässä on ja on ollut jo pidempään. Mutta historiallisena vertauskuvana mulle tulee siitä mieleen juuri se, mitä vaikka 60-70-luvulla Suomessa tapahtui tämmöisten stalinistien ja muiden vastaavien ottaessa haltuuna isoja aloja yliopistoista ja eri tiedekunnista. Ja se oli sen, mitä olen siitä lukenut ja kuullut, niin olen ymmärtänyt, että siinä on ollut tosi paljon samaa siinä mielessä, että silloinkin se esimerkiksi ote esimerkiksi Yleisradiosta ja tiettyjen tiedekuntien toiminnasta on ollut aivan käsittämättömän vahva ja toisen ajattelu on ollut todella tuskallisen vaikeaa, niin siitä huolimatta ne ihmiset on juuri silloinkin täysin kiistänyt sen, ettäkö siinä olisi ollut mitään semmoista poliittisuutta tai poliittista painostusta, vaan asiat on ollut ikään kuin täysin normaaleita. Ja tässä on musta paljon samaa kuin nykypäivänä, että me kaikki tavallaan, jotka kriittisesti sitä asiaa kyetään tarkastelemaan, nähdään omin silmin, että kuinka pahasti asiat on tavallaan niin kuin mätänemässä käsiin, mutta siitä huolimatta se semmoinen yleinen poliittinen korrektius sitten velvoittaa olemaan sanomatta sitä ääneen. Kyllä, kyllä. Ja se, mikä tietysti helpottaa sitä ääneen sanomista, toisin kuin mitä nämä vasemmista twitteristit paljon tämän kohun tiimoilta tai tämän Ukkolan kolumnin tiimoilta toi esille, että ei tämä ole mikään ongelma ja ihan mitätön asia, että en ole koskaan nähnyt yliopisto-uralla niin tällaista, niin yksi tapa tuoda se esiin on sillä tavalla, että esimerkiksi tällaiset toimittajat, kolumnistit, kuten Ukkola, jolla on se palstatila saatavissa, niin rupeaa tuomaan sinne ihmisten kokemuksia, jotka on hänelle laittaneet viestiä tai kertoneet hänelle kokemuksistaan, niin että hän ottaa sen keskustelun haltuun, nostaa sen sitten esille ja sen myötä ihmiset rupeaa puhumaan siitä, myös jakamaan kokemuksia. Mä esimerkiksi jaan ensimmäistä kertaa juuri tämän kohun tiimoilta, niin toin esille muitakin omia kokemuksia niin kuin miesten kuukautiset Tampereen yliopistolla. Kyllä. Ja toin esille niitä muitakin, että miten siellä esiintyy tätä woukia tai kaikkia sen näitä alakäsitteitä tai ilmiöitä, suuntauksia. Joo, ehdottomasti se on hyvä juttu ja siinä mielessä toivottavaa, että meillä mediassa tulisi tasapuolisemmin sitten ääneen myöskin niitä kriittisiä havaintoja ja kokemuksia. Mutta siirrytään vaan seuraavaan aiheeseen, eli niin ikään viime viikon puolella starttaisi aika voimakkaana keskustelu katujengien ja jengirikollisuuden kehityksestä sitten koto Suomessa. Et mehän ollaan pitkään vertailtu Ruotsin tilanteeseen ja
Meillä on ollut aika iso osa poliittista kenttää ja itse asiassa myös virkamieskuntaa, jotka on esittänyt, että Suomi ei olisi niin sanotusti Ruotsin tiellä ja että meidän tilanne ei olisi vertailukelpoinen siihen, mitä Ruotsin tilanne on ollut joitakin vuosia sitten. Niin minkälaisia ajatuksia sulla heräs kun tämä leimahti uudelleen keskusteluun ja aika pitkälti itse asiassa myös kuitenkin niin kuin poliisiviranomaisten käynnistämänä, kun he toi ilmi näitä havaintoja todella vakavasta jengiytymiskehityksestä? Siis sehän on ollut tässä niin kuin ehkä kaikista positiivisinta, että tämä on alkanut tulemaan nyt nimenomaan poliisin suulla. Ne, jotka kuitenkin vastaa tästä ongelmista siellä kentällä, niin ne on alkaneet tuomaan. Tämä oli tämä Poliisijärjestöjen liiton edustaja, joka toi esille näitä ihan lukuja, että meillä on se 11 katujengiä Suomessa, jossa vaikuttaa noin 200 ihmistä. Suurin osa heistä, oliko 95% on täysikäisiä ja 90% on ulkomaalaistaustaisia. Todella eksakteja lukuja, joita sitten on hyvä tuoda esille keskustelussa. Se ei ole vain joku epämääräinen katujengejä jossain, kuinka paljon niitä on, vaan että poliisi alkaa tuomaan esille, että meillä on näin monta jengiä, tällaisista taustoista Suomessa. Mm. Ja että tämä voi pahentua. Koska tämähän on, mä muistan jo alkuvuodesta oli, että oliko Pohjois-Suomessa, että siellä poliisi paikallisesti oli hyvin huolissaan siitä, että yhä korkeammalla Ruotsissakin alkaa katujengit nousemaan, että siellä alkaa niin kuin pohjoisemmissakin kylissä ja kaupungeissa esiintyä tällaista jengirikollisuutta. Että mitä sitten, jos alkaa ylittämään rajaa sen osana sen huumekauppaa tai muuta kostotoimintaa. Että tässä on niin monet eri poliisitahot tuoneet tätä ilmi, että sitä mä oon pitänyt erityisen positiivisena asiana. Joo, samaa mieltä. Eli juuri se, että tämä on tavallaan käynnistynyt viranomaisaloitteesta, niin myöskin toivon mukaan helpottaa ihmisten ymmärtämistä siitä, että kysymys on aidosta ongelmasta ja vakavasta ongelmasta, joka on myös viranomaisvastuulla, siis sen asian totta kai hoitaminen, mutta myös sen ehkä keskusteluun esiin tuominen. Ja mä luulen, että poliisipiireissä on myöskin tavallaan ajateltu se asia niin, että jos he haluaa ylipäänsä omaa ammattietiikkaansa noudattaa, niin heidän on pakko kertoa se, että missä me mennään tällä hetkellä, koska ne ongelmat ja uuden tyyppisen rikollisuuden kasvu alkaa olla sellaista, että se vaikuttaa ihan jo tavallistenkin ihmisten turvallisuuteen niillä alueilla, joilla näitä jengejä nykyään jo sitten operoi. Ja niin kuin sanoit tuossa, niin tämä tietysti kytkeytyy vahvasti maahanmuuttoon ja humanitaariseen maahanmuuttoon. Ja tässä on ehkä siitä syystä ollut se määrätty vaikeus tietyillä tahoilla ja puolueilla myöntää sitä, että mistä on kysymys. Ja tämä on todella iso kysymys juuri sen takia, että tämä on esimerkkinä yhdestä ongelmasta. Se ei tietysti humanitaarisen maahanmuuton ongelmat ei tietenkään rajoitu tai tyhjenny rikollisuuden kasvuun, mutta se rikollisuus ja tämmöinen vakava jengirikollisuus, niin se on tietynlainen siis osoitus juuri siitä, että mitä se käytännössä voi tarkoittaa ja tarkoittaa, että meille syntyy rinnakkaisyhteiskuntia, joissa on aivan erilainen käsitys siitä, että mikä on esimerkiksi tuomittavaa ja minkälainen kunnioitus annetaan esimerkiksi sille ympäröivän yhteiskunnan, niin kuin, siis viranomaisille, lainsäädännölle. Ja juuri sen takia, että se on niin kouriin tuntuva esimerkki siitä, että mitä me ollaan oikeastaan rikkomassa humanitaarisella maahanmuutolla ja isolla volyymilla humanitaarista maahanmuuttoa. Ja siis lyhyestä virsi kaunis, se mitä me ollaan rikkomassa on käytännössä siis tämmöinen korkean luottamuksen yhteiskunta. On, että kun miettii sitä, että Ruotsissa on nyt ollut hyvin nopea se kasvu siinä, että kuinka paljon vuosittain on esimerkiksi ampumistapauksia ja ampumiskuolemia, niin nythän Ruotsissa on ennätysvuosi, jo nyt ollaan lyöty aiemman vuoden tilastot sekä ampumisten määrästä että ampumiskuolemissa. Kyllä se taisi olla joku kuukausi sitten, joku se rikottiin. Joo, joskus tässä lokakuun tuntumassa, jos oikein muistan. Siellähän on siis ampumisia päivittäin. Siellä oli 350 tapausta ollut jo tänä vuonna käsittääkseni ampumisia. Ja ampumisissa kuolleita on viimeisimmän tiedon mukaan 55. Eli Ruotsissa käytännössä ammutaan joka päivä ja kuollaan ampumisissa joka viikko. Vuoden ympäri. Kyllä.
Ja tämä on ollut kasvava trendi, että jos nämä ampumaiset kuolemat nousee samassa suhteessa, missä ne on tähän vuoden mittaan noussut, niin jo tänä vuonna se kasvu edellisvuoteen tulee olemaan ehkä kolmannesta jopa 40% edellisvuoteen. Että jos tämmöinen kasvutahti jatkuu, niin Ruotsista tulee entistä turvattomampi yhteiskunta. Että se rupeaa näkymään paljon enemmän arjessa. Se ei näy enää vain pelkästään Tukholmassa ja sitten ihan eteläisimmässä Ruotsissa suurkaupungeissa, vaan se rupeaa näkymään sitten myös muissa yhteisöissä, pienemmissä kunnissa ja kylissä, kuten tämä Pohjois-Ruotsissa on alkanut esiintymään jo. Joo, ja sitten oma huomio siis liittyen siihen, että mitä itse tarkoitan sillä, kun puhun, että tämä on uuden tyyppistä rikollisuutta. Niin Suomessahan, ja monesti mihin nämä vihervasemmistolaisetkin viittaa, että Suomessa on perinteisesti ollut paljon väkivaltarikoksia, henkirikoksia, siis muihin Pohjoismaihin verrattuna. Mut tosiasia on se, että se henkirikollisuus, mitä Suomessa ja vakava väkivaltarikollisuus, mitä Suomessa on aikaisemmin ollut, niin se on todella vahvasti rajoittunut siis tämmöisiin perä löi makea keittiöveitsellä rintaan, alkoholilla oli vahvasti osuutta asiaan, yksityisasunnossa ja näin. Siis se ei ole sen tyyppistä rikollisuutta, että se tavallaan lainehtisi siihen ympäröivään yhteiskuntaan, vaarantaisi välttämättä sivullisten turvallisuutta, näkyisi siinä tiettyjen asuinalueiden ihan sosiaalisessa dynamiikassa ja siinä turvallisuuden tunteessa. Totta kai siis joo, varmasti Suomessa aiemminkin olleet vakavat väkivaltarikokset ja henkirikokset on paikallisesti heikentäneet turvallisuuden tunnetta, ei siinä mitään. Mutta se, että me puhutaan hyvin erityyppisestä rikollisuudesta, ja se on myös poliisille huomattavasti kuormittavampaa, eli kuten viittasin raflaavasti tuohon perinteisempään suomalaisen väkivaltarikollisuuteen, ne on aika helppoja selvittää kyllä, poliisille kyllä. Ja syyttäjille ja oikeuslaitokselle, mutta nyt meillä on tuo esimerkiksi Helsingin käräjäoikeudessa viime kesänä ja ollut tässä viimeisen parin vuoden aikana aivan valtavia huumausainerikoskokonaisuuksia, joiden käsittelyssä menee kuukausi kaupalla. Ja se käytännössä tukkii paljon muiden asioiden käsittelyä. Poliisit joutuu ihan eri tavalla miettimään, että minkälaisia esimerkiksi uhkauksia todistajille tullaan tekemään. En voi siis sanoa tietysti yksityiskohtia mistään keiseistä, mutta kyllä omakin kokemus on avustajana se, että kovasti ollaan menty erityyppiseen suuntaan. Ja siihen liittyy kyllä myös sitten juuri nämä pääasiassa maahanmuuttajista ja maahanmuuttajien jälkeläisistä koostuvat tämmöiset jengit. Niin, se uuden tyyppistä rikollisuutta tulee, kun mietitään, että näissä vakavissa rikostapauksissa niin se maahanmuuttajien tai ulkomaalaistaustaisten laajemmin osuus kuitenkin on ylikorostunut. Ja sen takia se on ollut miellyttävää nähdä, että viranomaiset sitten alkaa nostamaan sitä esille, erityisesti nyt vaalien aikaan, että Ruotsissa käytiin vaalit ja se oli, oliko peräti 40% yksi lukema, minkä näin, että ruotsalaisista piti tätä, että katujen turvallisuutta tai maahanmuuttoon kytkeytyviä näitä lieviä ilmiöitä, niin kaikista tärkeimpänä vaaliteemana Ruotsissakin. Ja nyt siitä aletaan puhumaan meillä poliisin osalta. Mä uskon, että sillä on jotain kytköstä tähän, että meillä on nyt tällainen hallitus, jossa toimiva vihreä sisäministeri on esimerkiksi ilmaissut, että tähän katujengi ongelmaan tai maahanmuuton ongelmiin laajemmin, niin ratkaisu ei ole se, että vähennetään maahanmuuttoa. Et kun sisäministeri, joka vastaa meillä kuitenkin maahanmuutosta, mutta myös poliisista ja sisäisestä turvallisuudesta, niin jos sielläkään ei pystytä tunnustamaan tätä ongelmaa, ja sitten tehdään selvityksiä, jossa ei mainita katujengi sanaakaan ollenkaan, niin mä luulen, että poliisissa on oikeasti, viranomaisilla on tullut se huoli siitä, että mitä jos seuraavat 4 vuotta on sama homma? Kyllä. Mitä jos saadaan vaikka semmoinen hallitus, joka ei välttämättä niin kuin resurssoi poliisia tarpeeksi tämän ongelman korjaamiseen. Ei sillä, että poliisi haluaisi suoraan vaikuttaa siihen, että millainen poliittiset puolueet meillä seuraavissa hallituksessa on, mutta että se pakottaisi kuitenkin kaikki puolueet tunnustamaan, että meilläkin on tämmöinen ongelma, kun viranomainen puhuu siitä. Kyllä, ehdottomasti. Enkä mä itse näe, että se eroo sen kummemmin siitä, että vaikka Rajavartiolaitosta ja puolustusvoimat kertoo siitä, minkälaisia uhkia meille saattaa uudella tyyppisiä uhkia tulla vaikka Venäjän hybridin vaikuttamisesta ja näin päin pois. Että, niin kuin sanoin, se on viranomaisvastuulla tapahtuvaa työtä ja se on erittäin hyvä herätyskello nyt ihan viimeistään myöskin kaikille puolueille, joidenka
pitäisi pystyä korjaamaan sitten myös sitä tilannekuvaa. Mutta tästä me päästään just siihen, että vihreillä ja varmasti myös vasemmistopuolueilla on niin vahvasti se ideologinen oletus siitä, että maahanmuutto itsessään ei vaan voi olla siis tämmöinen haitallista kehitystä lisäävä tai mitään semmoista, mihin liittyy sitten tämmöisiä lieveilmiöitä suoranaisesti, vaan ne selitetään aina sitten jollain muilla väliin tulevilla seikoilla, niin kuin rasismilla tai jollain syrjinnän kokemuksilla tai muulla. Kotouttamisen vähäisyydellä. Tässä niin, tässä oli, joka on taas sitä bisnestä, mistä aikaisemmin puhuttiin. Joo, se oli, käsittääkseni se oli Krista Mikkonen itse sisäministeri, joka juuri, kun häneltä kysyttiin tästä, että miten tähän ongelmaan voidaan sitten puuttua, niin kotouttaminen oli se keskeisin tarjottu keino. Kyllä. Kyllä. Eli kotouttaminen on tehty epäonnistuneesti, siihen tarvitaan lisää rahaa. Kyllä. Ja ollaan nyt rehellisiä, mitä se lisää rahaa tarkoittaa. Se tarkoittaa lisää rahaa Mikkosen ja kumppaneiden puoluekavereille. Siis näinhän niin, se niin vaan on. Että jos me katsottaisiin, että mikä on esimerkiksi, sanotaanko vaikka täällä tämmöisellä maahanmuuttosektorilla ja kotouttamissektorilla toimivien, joka on hyvin, hyvin, hyvin naisvaltainen ala, puoluekanta, niin jokainen pystyy sen asian ihan itse päättelemään, että mikä se on. Ei ne äänestä kokoomusta tai perussuomalaisia. Tämä on ehkä yksi semmoinen tietynlainen tabu. Sitä ei sanota yhteiskunnallisessa keskustelussa, poliittisessa keskustelussa, asian oikeassa laidassa se voidaan toki sanoa reippaasti. Eli meillä on iso osa politiikkaa myös semmoista sen yhteisen rahankirstun tyhjentämistä niille omille tavallaan lojalisteille ja puoluekavereille ja sinua ja sinun omaa puoluetta ja agendaa lähellä oleville tahoille. Mutta tämä vaan yksittäisenä kommenttina tuohon kotouttamiskoneistoon. Mentäisikö me sitten maistelemaan vähän Elon Muskin Twitter-ostoa ja mitä se tarkoittaa sitten some-sensuurille. Tietysti kyse on vain yhdestä alustasta, mutta säkin olet aktiivinen Twitterissä, niin milläs mielin olet seurannut tätä keskustelua? Se on aika mielenkiintoista, että silloin kun Donald Trump bännättiin ja muutenkin on tullut tämmöistä voittopuolisesti oikeistokonservatiiveihin kohdistunutta sensuuria ja muuta shadowbännäämistä, niin kovasti vasemmistossa on toitoteltu vaan sitä, että koodaa oma some ja sitä dataa. Niin jostain syystä nyt sitten, kun yksi ainoa näistä isoista somealustoista olisikin päätymässä semmoiselle taholle, joka sitten haluaisi laajempaa ilmaisunvapautta toteuttaa, niin sitten se onkin aika iso ongelma. Joo, sehän on tämä yleinen virsi, että Twitter kaupallisena toiminnan voi itse määritellä sääntönsä siinä kohtaa, kun ruvetaan kertomaan sitten, että Trumpin bännääminen tai muiden tahojen bännääminen on ollut epäasiallista tai sananvapautta kaventavaa, mutta nyt kun joku haluaa laajentaa sananvapautta, niin sitten ei enää toistella ihan samalla tavalla sitä perustelua, että kaupallisena toiminnan he saa itse määrittää sääntöönsä. Mä oon itse suhtautunut siihen ujon positiivisesti, myönteisesti, koska se on tosi epäselvää tällä hetkellä, mitä se tulee tarkoittamaan, tämä Muskin Twitterin haltuunotto. Koska hän on kuitenkin samaan aikaan mainostanut laajaa sananvapautta, ellei jopa absoluuttista sananvapautta, mutta sitten hänellä on kuitenkin lausuntoja, että ei ihan mitä tahansa. Ja tälle vaihteluvälille mahtuu aika paljon erilaisia linjauksia. Mä oon kuitenkin kritisoinut jo aiemmin sitä esimerkiksi Twitterin päätöstä bännätä Donald Trump Twitteristä, koska Sen perustelun sillekin päätökselle, että käytännössä noin merkittävässä asemassa, silloin vielä Yhdysvaltojen istuva presidentti bännätään sosiaalisen median alustalta, jota hän aktiivisesti käyttää, niin jokainen voi lukea sen perustelun, minkä Twitter sille antoi. Twitter viittasi siinä kahteen twiittiin, jotka Trump kirjoitti tämän vaalitappionsa jälkeen. Toisessa twiitissä hän ilmoittaa, että 75 miljoonaa amerikkalaista äänesti häntä ja että hän äänesti hänen vaaliteemoinsa puolesta ja heidän äänensä kuuluu ja heitä ei sallita nöyryytettävän tai kohdeltavan epäreilusti. Ja toisessa twiitissä hän totesi, että hän ei aio osallistua tähän Bidenin virkaanastujaisseremoniaan. Ja tämän Twitter tulkitsi, nämä kaksi twiittiä, että tässä glorifioitiin väkivaltaa. Ja heidän tulkintansa oli se, että näillä kahdella twiitillä, missä ei ollut missään mainittu, että menkää Capitol Hillillä valtaamaan se,
Joo. Ei mitään sen suuntaistakaan. Niin se oli väkivallan glorifiointia ja toimi perusteena poistaa Yhdysvaltojen istuva presidentti sosiaalisen median alustalta, jonka tiedetään, että on hänen pääasiallinen tämmöinen vaikuttamiskanava. Kyllä, kyllä. Ja se on mun mielestä aika huolestuttava signaali, että jos Trump olisi oikeasti sanonut, että menkää Capitol Hillille ja vallatkaa se, tehkää väkivaltaa siellä istuvia ihmisiä kohtaan, niin silloin mä ymmärtäisin sen, koska se on suoraan väkivaltaan yllyttämistä. Mutta sitten kun perusteella käy tämmöiset, niin... Niin. Ja silloinkin voidaan esittää se kysymys, että onko se tavallaan oikeudenmukaista tai kestävää sitten, että semmoinen bänni olisi vaikka elinikäinen ja näin päin pois, koska kysymys silloinkin olisi tosi voimakkaasta vaalivaikuttamisesta, koska niin kuin tiedetään, niin Trump edelleenkin osallistuu vahvasti Yhdysvaltain poliittiseen prosessiin. Ja muistaakseni siihen Trumpin bannamiseen liittyy vielä se, että siinä oli joku tämmöinen, että se twiittasi, että näistä mielenosoittajista, että he on niin kuin, great patriots, joo, että he on tämmöisiä, mutta joka tapauksessa... Se oli osa tätä... Joo, toista twiittiä, mutta joka tapauksessa se pätee täysin, mitä sanoit, että kun syyllinen on selvillä, niin rikoskin sitten keksitään. Ja se, että muut someyhtiöt toimii koordinoidusti samalla tavalla, niin paljastaa myöskin sen. Mutta nyt, jos menee pikkusen tarkemmin siihen, mitä tämä uusin kehitys tässä sitten voi tarkoittaa, niin mä itse samoin suhtaudun positiivisesti siihen, että sitä moderointilinjaa voitaisiin vähän tarkastella ja ennen kaikkea tehdä siitä tasapuolisempaa niin, ettei se tunnu siltä, että ainoastaan oikeistokonservatiiveja bännätään ja rajoitetaan ikään kuin siksi, että saataisiin peukaloitua sitä poliittista tasapainoa sitten edullisemmaksi vasemmistolle ja ns. Liberaaleille. Mutta sitten toisaalta mä oon aika skeptinen sen suhteen, että mitä tässä tulee todellisuudessa tapahtumaan. Mä toivon, että Elon Musk on valmistautunut niin sanotusti sotaan, koska jos tulee lyhyellä aikavälillä käymään niin, että näitä isompia profiileja, kommentaattoreita, poliittisia vaikuttajia, joita on sieltä bännätty, palaisi Twitteriin ja saisi ne omat seuraajakuntansa takaisin ja pystyisi uudelleen aktivoimaan sitä omaa kannattajakuntansa, niin mä luulen, että näiden tiettyjen aktivistitahojen ja tämmöisten kansalaisjärjestöjen, jotka on aikaisemminkin masinoinut tämmöisiä mielipidevaikuttamiskampanjoita, esimerkiksi Facebookia vastaan, karkottaakseen mainostajia Facebookista, niin he tulee aktivoitumaan, he tulee pyrkimään painostamaan myös sovelluskaupoista kahta merkittävintä, eli tätä Applen sovelluskauppaa ja sitten Googlen Android-sovelluskauppaa, jolla on käytännössä täysin markkina kahdella hallussa siis itsellään. Ja jos niin kävisi, niin Twitter olisi suunnattomissa ongelmissa. Pelkästään mainostajien karkaaminen tarkoittaisi todella isoja ongelmia, koska Twitterinkin tuloista kaiketi yli 90% koostuu mainostuloista. Sen takia tässä on ollutkin jotain puhetta myös Muskin taholta, että Twitter ehkä alkaisi muuttaa sitä sosiaalisen median, siis heidän sitä liiketoimintastrategiaa sillä tavalla, että se alkaisi vahvemmin nojaamaan sit siihen, että käyttäjiltä perittäisiin joku maksu jostain tavallaan erityisominaisuuksista tai vastaavasta. Saa nähdä, miten siinä käy, mutta mun pointti on vaan se, että se ei todellakaan ole niin helppoa kuin se, että Musk menee ilmoittamaan sinne koodareille, että päästäkääs nyt lintuvapaaksi. Ja sitten sananvapaus palaisi edes Twitteriin. Mutta mä luulen, että Musk on varautunut kyllä kovaan taisteluun ja ainakin hänellä on niin sanottua sotakassaa. Joo, ensimmäisiä tämmöisiä pieniä taisteluita tai taistelutahdon osoitusta tuli tästä, kun Musk laittoi tämän twiitin, missä oli, että lintuvapaaksi yömäs, niin kukahan tämä EU:n edustaja oli, joka sitten twiittasi hänelle takaisin, että hienoa, mutta että lintu lentää meidän säännöillämme. Euroopassa, se oli joku komissaari. Euroopan unionin alueella, että mun mielestä se on jo osoitus siitä, että ikään kuin haasto sille, että jos Twitter toimii tavalla, josta me emme pidä, niin me olemme valmiina kyllä sitten itse laittamaan säännöt sille toiminnalle. Eli voi hyvin olla, että tästä tulee näitä vääntöjä, mutta mä pidän sitä kuitenkin
arvokkaana, että Masko olisi valmis lähtemään siihen taistoon, koska sitten hän voisi korostaa sitä, mikä jää tässä kaiken tämän vihapuhe-selittelyn ja vihapuhe-uutisoinnin jalkoihin. Eli kun sanotaan, että kun Masko ottaa Twitterin haltuun, niin vihapuhe kasvaa ja lisääntyy. Mutta mikä mahdollisesti muu lisääntyy? Sananvapaus. Kuinka moni media on tuonut nyt esille sitä, että se olisi, tai kun mediat ottaa suhtautumistaan tähän asiaan, niin se tuodaan sitä kautta, että pidän huolestuttavana, tuodaan se oma persoona ja toimittajuus siihen mukaan. Sanotaan, että pidämme huolestuttavana ja pälä vihapuheen nousua. Kukaan ei sano, että pitää positiivisena kuitenkin sitä, että mahdollisesti sananvapaus samalla lisääntyy. Tämä on aivan mielettömän tärkeä pointti ja todella hyvä huomio. Ja se on juuri näin, että se on poikkeuksetta jokainen kirjoitus, mitä tähän asti on tullut, on pelkästään sitä voivottelua siitä, että nyt sitten vihapuhe nousee ja sitä ja tätä. Siitä huolimatta, että eihän se koske pelkästään mitään uhkauksia tai edes niin sanottuja haukkumasanojen käyttämistä tai tämän tyyppistä. Siis ne perusteet, millä sieltä on sitten porukkaa potkittu pois. Käytännössä sieltä on potkittu todella monista sellaisista ilmaisuista tai mielipiteistä, jotka ainoastaan kyseenalaistaa riittävän vahvasti jotain sen hetkistä tavallaan poliittisen korrektiuden vaatimusta tai sen hetkistä viranomaistietoa lainausmerkeissä tai näin päin pois. Tämä on semmoinen olkiukko tavallaan se vihapuhe, niin kuin se on ollut alusta alkaenkin, että kun voit vaan toitottaa sitä vihapuheen kamaluutta, niin sun ei tarvitse ottaa kantaa siihen itse asiaan, eli siihen, että minkälaisia mielipiteitä ja minkälaista ilmaisua nyt sitten oikeasti sensuroidaan ja rajoitetaan. Ja ehkä tosta vielä se omakin ajatus on samansuuntainen, että siitä riippumatta, että mitä tulee käymään nyt sitten Twitterin osalta, toteutuuko, saako Musk vietyä semmoisia mielekkäitä uudistuksia eteenpäin, jotka sitten toteuttaisi laajempaa ilmaisua ja näin päin pois, niin jos se ei onnistu, niin silloinhan se käytännössä paljastaa tämän meidän systeemin vielä laaja-alaisemmin. Siis se, että jos se on tosiaan niin, että tämmöisiä maltillisia uudistuksia, joilla voitaisiin lisätä sitä sananvapautta, niin jos se tarkoittaa sitä, että näiden muiden tasojen, esimerkiksi just nämä sovelluskaupat tai mainostajat tai maksupalvelijärjestelmät, pankit, alkaakin tämmöiseen tietynlaiseen finanssisensuuriin ja kiristystoimenpiteisiin, niin sehän paljastaa sen, että ei meillä ole mitään todellista vapaita markkinoita ja jotain todellista elinkeinovapautta ja muuta, jos se on kuitenkin sit niin, että jos keikutat liikaa status quo, niin huonosti käy. Kyllä, se on ihan totta. Saa nähdä, mitä tuleman pitää Twitterissä, että kuitenkin Suomen kontekstissa niin Twitter on kuitenkin suhteellisen vapaa, että siellä ei ihan hirveästi varmaan ole mitään tätä moderointihenkilökuntaakaan tekemässä sitä. En muista ainakaan itse asiassa yhtäkään tapausta, mutta se koskee sitten enemmän tätä yhdysvaltalaista poliittista keskustelua tai sitä, kun kansainväliset toimijat toimii siellä, korkean tason kansainväliset toimijat ja kuitenkin sillä voi olla suuria vaikutuksia, kuten tässä Trumpin tapauksessa, ja sitten alettiin vetämään myös yhtäläisyysmerkkejä siihen, että minkä takia siellä sitten voi olla Iranin ajatolla Khomeinit ja vastaavat sitten toisaalta levittämässä hyvin selkein sanomaansa Israelin eliminoimisesta ja että Israel pitää hävittää maan päältä, että tämä sensuurikäytäntökään ei ollut täysin yhdenmukainen, jolloin se on sitten myös epäreilu. Joo, toi on ihan hyvä pointti siitä, että asia ei kuitenkaan ole semmoinen, että suoranaisesti vielä koskettaisi Suomea ehkä niin selkeästi. Mutta se periaatteellisen tason ongelma siitä, että meille on muodostunut näistä somealustoista mielettömän suuren vallankäyttäjiä, siis myös tavallaan mahdollisesti siihen poliittiseen prosessiin ja demokraattisiin vaaleihin vaikuttamisessa, niin se on kyllä niin iso uhka, että sitä ei tavallaan voi kerta kaikkiaan sitten sivuuttaa. Mutta
tällaiset asiat oikeastaan tällä kertaa, jos riittäisi tältä erää, niin Joakim ja mä pyydän taas jossain vaiheessa vieraaksi uudestaan, mutta sitä ennen, niin laita kanava tilauksen, tykkää, jaa kavereille ja niin päin pois. Palataan taas seuraavalla kerralla. Se on moro. Moro.